Terve vaan ja tervetuloa Business Expo-studion pariin. Tänään puhutaan yrittäjän eläkkeistä. Meillä on tarkoituksena antaa tiivis infopaketti siitä, mitä yrittäjän pitää tietää yrittäjän eläkeuudistuksen äärellä, ja käydään vähän läpi niitä keskeisiä muuttuneita asioita ja sitä, että miten yrittäjän pitää tässä tilanteessa toimia, mitä hänen pitää ymmärtää ja mitä ylipäänsä YEL tarkoittaa. Eli pyritään tämmöiseen selkeään infopakettiin aiheesta, ja kukapa olisi parempi meidät aiheeseen perehdyttämään kuin Suomen yrittäjien työmarkkina-asioiden päällikkö Harri Hellsten. Tervetuloa Harri mukaan Business Expo-studioon. Kiitoksia, mukava olla täällä. Jes, haluatko Harri sanoa sanasen omasta roolistasi tämän YELin parissa ennen kuin sukelletaan syvään päähän ja ruvetaan juttelemaan itse eläkkeistä? Joo, eli tosissaan Suomen yrittäjissä on näiden yrittäjän sosiaaliturvaan liittyvien kysymysten äärellä nyt 14 vuosi menossa, kun tässä työssä olen, eli tarkoituksena vaikuttaa, neuvoa ja kouluttaa yrittäjän sosiaaliturvaan liittyvissä kysymyksissä, ja tämän viimeisen YEL-uudistuksen vuodenvaihteessa voimaan tulleen YEL-uudistuksen osalta olin STM:n myös työssä mukana edustamassa yrittäjäjärjestöä ja yrittäjiä, ja sittemmin siitä myös nyt yrittäjiä neuvonut ja kouluttanut, että mitä se käytännössä tämä tuorein muutos tähän lainsäädäntöön tarkoittaa. Hienoa, kiitoksia. Mutta mennään aiheeseen ja lähdetään ihan peruskäsitteistä liikkeelle. YEL eli yrittäjän eläkelaki. Mistä me, Harri, puhutaan tämän aiheen kokonaislaajuuden kannalta, kun me puhutaan YEListä? Tuossa on vähän alaotsikoihin avattukin, me puhutaan työeläketurvasta, me puhutaan vakuuttamisesta, me puhutaan myös sosiaaliturvasta, mutta miten sä itse tiivistäisit? Miten tämä kokonaisuus hahmottuu yrittäjälle? Joo, siis meillä Suomessa on työeläkejärjestelmä, jossa kaikki ansiotyö vakuutetaan, jotta henkilöillä olisi turva vanhuuden varalta ja pysyvän työkyvyttömyyden varalta ja vielä perhe-eläketurva sitten eläkkeen vakuutetun kuolemantapauksissa. Ja yrittäjän kohdalla ne säännökset, miten se turva rahoitetaan, minkälaista etuuksia on saatavilla, niin tulee yrittäjän eläkelaista, ja sitä kautta sieltä tulee se yrittäjän työeläketurva sitten kokonaisuudessaan. Sillä on toki sillä YELillä ja erityisesti kun mennään tänään YEL-työtuloon laajempaakin vaikutusta, mutta kun me puhutaan yrittäjän eläkelaista ja YEL-vakuutuksesta, niin sen sisältö on käytännössä sitten nämä työeläkeetuudet. Hyvä juttu. Katsotaan vähän, että mistä YEL koostuu. Näin sitä on hahmotettu täällä meillä Business Expon päädyssä. Miten sä sanoisit, mitä näiden lukujen takaa löytyy? Ovatko nämä luvut oikeita ja merkityksellisiä nostoja aiheesta, ja puuttuuko tästä kenties jotain? Joo, nämä on sillä tavalla hyviä nostoja, että aika usein yrittäjäkin saattaa esimerkiksi verrata sitten tätä eläkevakuutusta työntekijää vastaavaan, eli TYEL-vakuutukseen, mikä tuolta testin seastakin löytyy, ja se on hyvä ehkä yrittäjänä huomata, että ensinnäkin näistä molemmista järjestelmissä sitä eläketurvaa kertyy ihan samalla tavalla, eli toi 1,5% vakuutetusta työtulosta, eli jos työntekijän palkka on 30 000 €, yrittäjän YEL-työtulo on 30 000 €, niin ihan sama määrä kertyy tälle vakuutetulle sitä eläkettä, ja se vakuutusmaksukin on samansuuruinen. YEL-vakuutusmaksu on samansuuruinen kuin työntekijäeläkkeestä maksetaan, toki siinä työntekijäosuudessa työnantaja osallistuu ja maksaa itse asiassa 3/4 siitä vakuutusmaksusta. Sitten toinen semmoinen tärkeä huomio, kun me puhutaan näistä nimenomaan työntekijän ja yrittäjän eläkejärjestelmien eroista, on se, että tässä yrittäjän eläkejärjestelmässähän ei, toisin kuin siellä työntekijäeläkejärjestelmässä, niin rahastoida näitä maksuja ollenkaan, vaan käytännössä kaikki sisäänmaksetut vakuutusmaksut menee samana vuonna ulosmaksettaviin eläkeetuuksiin. Sinne ei kerry sellaista tulevaisuuden puskuria tähän YEL-järjestelmään, vaan jos siellä sitten on vajetta, niin sitten kuitataan verovaroista, eli valtio sitten rahoittaa osuuden tästä eläkejärjestelmästä sitten ulosmaksettavista
etuuksista yrittäjien osalta. Kun mitä tahansa muutoksia järjestelmään mietitään, nytkin tässä on ollut kova keskustelu tämän vuodenvaihteessa voimaan tulleen muutoksen ympärillä, niin täällä on tosissaan tällä järjestelmässä aika mittava määrä annettua eläkelupausta männeinä vuosina eläkevakuutusmaksua maksaneille yrittäjille, joka täytyy huomioida. Järjestelmä ei siis voi niin sanotusti yhdellä iskulla murskata tai yhdellä iskulla muuttaa aivan toiseksi, vaan pitää sitten miettiä, että miten turvataan ne jo aiempina vuosina maksetut eläkkeet niille eläkevakuutetuille henkilöille. Tässä on hyviä numeroita nostettu ja avaa sitä suhdetta erityisesti tuonne työntekijöiden järjestelmän suuntaan. Kyllä vaan, kiitos. Ja me ollaan jo pari kertaa tässä viitattu tuonne ikään kuin työllä-puolelle. Liittyykö siihen erontakoon yrittäjän ja ikään kuin työssä käyvän palkollisen eläkkeisiin, niin liittyykö tähän jonkinnäköisiä väärinkäsityksiä tai jännitteitä, mitä pitäisi niin kuin ymmärtää ihan perusasioiden näkökulmasta? Joo, no usein ehkä se jännite liittyy siihen ja väärinkäsitys siihen, että yrittäjät ajattelee, että työntekijät maksaisivat vähemmän ja saisivat parempaa turvaa kuin yrittäjät, ja niitä juuri tässä yritin avata, että joo, se on toki totta, että työntekijä itse maksaa siitä eläkkeestään vähemmän kuin yrittäjä, mutta se kokonaisvakuutusmaksu, mihin työnantajakin osallistuu, niin se on aivan samansuuruinen, ja tosissaan se etuuskertymäkin on, ja ne etuudetkin, mitä sieltä voi saada, on aivan samansuuruiset kuin yrittäjältä, että tämä on semmoinen yleinen väärinymmärrys, että työntekijöillä maksaa vähemmän ja he saisivat jotenkin enemmän etuusmielessä. Juuri näin. Hienoa, kiitos. Mennään eteenpäin. Puhutaan seuraavaksi YELin pakollisuudesta yrittäjälle, eli vakuutuksen ottamisen pakollisuudesta. Käännetään kysymys kuitenkin sillä tavalla, että milloin se on välttämätöntä ja pakollista, eli millä parametreillä määrittyy se segmentti, jonka pitää tämä asia huomioida. Jälleen kerran meillä on nostoja tässä koottuna sen osalta, että minkälainen yrittäjä tai kuka on vakuutusvelvollinen. Löytyykö näiden nostojen takaa syventäviä näkökulmia? Ovatko nämä kuinka tyhjentäviä? No, tämä on aika tyhjentävä lista. Ehkä sen tuossa voi todeta tosissaan, että on hyvä huomata, että pelkästään, että omistaa yrityksestä jotain, niin ei vielä johda YEL-vakuuttamisvelvollisuuteen, vaan nimenomaan pitääkin ihan käytännössä työskennellä myös siellä yrityksessä. Sitten pitää olla tietyn ikäinen, ja ehkä tuosta totean vielä sen, että toki tuolla vanhemmissa ikäluokissa sitten voi olla tilanne, että henkilö alkaakin nostaa vanhuuseläkettä. Ja jos sitten tämän ratkaisun tekee ja alkaa nostaa täyttä vanhuuseläkettä, niin sen jälkeen ei, vaikka olisi tuossa ikähaarukassa vielä, niin ei ole enää vakuuttamisvelvollinen, ja se on siellä loppupäässä tämmöinen ero. Ja se olennaisinhan on tietenkin tuo viimeinen kohta tässäkin listassa, että milloin yrittäjän työtulo sitten ylittää tämän vuosittain vahvistetun alarajan, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että osa tämmöistä pienimuotoista, ehkä harrastusluontoista toimintaa, jota ei ehkä tehdäkään sillä tavalla toimeentulon turvaamiseksi, niin ei kuulu tämän vakuuttamisvelvollisuuden piiriin, vaan sitten semmoista pienimuotoista toimintaa voi tehdä esimerkiksi sen palkkatyön tai vaikka opiskelun ohella ilman, että välttämättä sitten tähän järjestelmään on pakko osallistua. Aivan, kiitos. Jutellaan tästä työtulon määrittämisestä vielä kohta syvällisemmin. Mä otan kiinni vähän tähän yrityksen omistamiseen ja sieltä työskentelemiseen. Sitä avasitkin tuossa jo hyvin, mutta löytyykö siitä jotain tällaisia, miten sen sanoisi, sitä rajamaastoa sen osalta, että miten pitäisi tulkita vaikkapa osakkeiden ostamisessa, osakesijoittamisessa tai hallitusvastuissa, missä tahansa tämmöisessä niin kuin toiminnallisessa eri yhtiömuotoihin liittyvissä toiminnallisissa rooleissa sitä, että milloin on velvollinen ja milloin ei. Onko siihen yksinkertaisia nyrkkisääntöjä vai onko se kuinka tapauskohtaista? Joo, no se ei ihan täsmällisesti ole laissa, mutta että kyllä se hallituksessa työskentely esimerkiksi ei ole välttämättä tämmöistä työskentelyä yrityksessä, että hallituspaikka yleensä tarkoittaa sitä, että silloin tällöin osallistutaan hallituksen kokouksiin.
Mutta että jos käytännössä hallituslaiset pyörittää päivittäin sitä yritystä, niin sitten sitäkin saatetaan arvioida toisella tavalla. Jos henkilö on nimetty yrityksen osakeyhtiön toimitusjohtajaksi, niin silloin oletetaan, että hän myös työskentelee siellä yrityksessä. Ja sitten toisaalta taas esimerkiksi toiminimi yhtiömuodossa, että jos siitä toiminnasta on ansiotuloa ja siinä ei ole muita henkilöitä sitä työtä tekemässä, samoin osakeyhtiöstä, jos nostat sieltä palkkatuloa ja siellä ei ole muita henkilöitä sitä työtä tekemässä, niin aika nopeasti sitten oletetaan, että sinä varmaan sitten yrittäjänä sen työn siellä yrityksessä teet. Mutta niin kuin todettua, niin olennaista on tosissaan tämä työskentely, ei niinkään esimerkiksi se, että nostaako sieltä tuloa. Sitä voidaan käyttää siinä arvioinnissa, että työskenteleekö henkilö vai ei, mutta se ei ole merkityksellinen siinä, kun arvioidaan tätä vakuuttamisvelvollisuutta noin niin kuin muuten. Hyvä, hienoa, kiitos selvennyksestä. Mennään vähän tuohon työtulon määrittämiseen jo tämän kalvon kautta. Tässä puhutaan alarajasta ja ylipäänsä oman tulkintani mukaan, kun tätä aihetta käsitellään, niin puhutaan paljon tuosta työtulon vahvistetusta alarajasta, mutta entäs yläraja, jos olisikin niin päin, että pyrittäisiin maksamaan eläkkeitä niin kuin maksimitulojen mukaan tai pyrkimystä riippumatta, jos niin kuin lähdettäisiin maksamaan, niin miten se siellä haitarin toisessa päässä hahmottuu? Joo, se on siellä haitarin toinen pää, nyt en ihan eksaktia lukua muista, mutta se on siellä noin 190 000 hujakoilla tällä hetkellä, sitä aina vuosittain myös indeksillä, samoin kuin tätä alarajaa tarkastetaan, ja siellä on hyvin vähän yrittäjiä, on toki semmoisiakin henkilöitä, jotka haluaisivat ehkä maksaa enemmänkin, mutta kovin vähän siellä tällä hetkellä vakuutettuna on henkilöitä, että kyllä useampi yrittäjä on sitten täällä alarajalla tai alarajan tuntumassa, ja ehkä totean tästä työtulosta vielä sen verran, että sekään ei ole, niin kuin tuossa totesin, että ne todelliset tulot siitä yritystoiminnasta ei ole tässä YEL-vakuuttamisessa merkityksellisiä, vaan tuo työtulo arvioidaan tai sen pitäisi vastata palkkatasoa, joka pitäisi maksaa ulkopuoliselle yhtä taitavalle henkilölle siitä, että he tulisivat tekemään sen saman työn siihen yritykseen, minkä yrittäjä siinä yrityksessä tekee, ja jos sitten tämä palkkataso vuositasolle muutettuna ylittää tuon alarajan, niin silloin yrittäjä on vakuuttamisvelvollinen. Ja se ei välttämättä ole aina ihan helppo arvioida, mutta että ehkä se juttu on se just, että niitä todellisia tuloja voidaan tässäkin käyttää hyväksi, mutta ne ei suoraan kerro sitä, milloin henkilö on vakuuttamisvelvollinen ja milloin ei ole, koska yritystoiminnassa ne tulot voi vaihdella merkittävästikin ja pienellä työpanoksella voi tehdä hyvän tuloksen ja saada paljonkin ansiota, ja toisaalta taas yrittäjänä voi tehdä pitkää päivää ilman minkäänlaista ansiota siitä yritystoiminnasta, mutta näissäkin tapauksissa nimenomaan se työpanoksen määrä ja työpanoksen arvo on se, mikä huomioidaan, ei ne todelliset tulot siitä yritystoiminnasta. Juuri näin, ja nyt ollaankin siinä ainakin itseäni kiinnostavassa aiheessa, eli nimenomaan tämän niin työn arvon ja määrän määrittämisessä, ja tällä kalvolla se tuossa toisena kysymyksenä onkin, lähdetään siitä päästä. En kysy uudestaan, koska määrittelit sen juuri äärimmäisen hyvin, selvensit sen, että mikä se logiikka on, mutta kysyn jatkokysymyksiä, että miksi näin? Miksi on päädytty tällaiseen logiikkaan, että verrataan siihen ikään kuin vastaavaan työhön, kun jos joku ulkopuolinen omalla työpanoksellaan sen suorittaisi, että se työn arvo lasketaan sen mukaan? Mitä se logiikan taustalla on? Se on ihan hyvä kysymys. Ehkä ihan 100% oikea vastausta ei tähän osaa edes antaa. Tämä on vanha laki, tämä on vuonna 1970 tullut voimaan, ja tämä on siitä saakka määritelty tämä työtulo tämän mukaisesti, kun tuossa äsken totesin, ja ihan kirkkaasti ne kaikki sen aikaiset valmistelumateriaalit ja ajatukset eivät ole tiedossa, mutta se mitä sieltä on onnistuttu poimimaan on nimenomaan se ajattelu siitä, että tässä eläkevakuuttamisessa vakuutetaan nimenomaan työpanosta. Työsuhteisen puolella se saadaan helposti se työpanoksen arvo siitä työsuhteiselle maksetusta palkasta, ja on haluttu, että täällä olisi vastaavanlainen se vakuuttamisen niin kuin pohja-ajatus. Ja toisaalta se liittyy juuri tuohon myöskin äsken mainitsin samaan, että yrittäjyyden
yrittäjyys ei ole suoraviivaista ja se liikevaihto ja tulotaso saattaa kovastikin vaihdella ihan yksittäisen vuodenkin sisällä, saatikka useampien vuosien sisällä, mutta on haluttu, että on tämmöinen niin kuin tasainen jatkuva turva kuitenkin tämän eläkejärjestelmän osalta ja muutenkin sitten, kun tämä on sidottu siihen myöhemmin sitten yrittäjän muuhun sosiaaliturvaan, ettei siihen tulisi kuitenkaan tämmöisiä kovin äkkivääriä liikkeitä, jotka sitä turvan tasoa sitten heilauttelisi. Ja viime kädessä sitten, kun vanhuuseläkkeelle jäädään, niin se suunnilleen vastaisi työntekijöiden vastaavaa turvan tasoa, jonka takia tämä on sitten sidottu siihen saman ammattitaidon omaavan henkilön palkkatasoon. Jos yrittäjänä tekee 30 tuntia viikossa ja yhtä taitava henkilö tekee samaa työtä palkkatyössä 30 tuntia viikossa, niin hänellähän tulee sen 30 tunnin mukaan suoraan se palkka. Ja jos yrittäjällekin lasketaan sama palkkatason mukaan, niin sitten se turvan tasonkin on ajateltu olevan jokseenkin sitten samalla tasolla siinä vaiheessa, kun vanhuuseläkettä lähdetään nostamaan. Aivan, kiitos. Juu, saan kiinni logiikasta. Kysyn vielä sen verran, että onko tämä logiikka kuinka yleisesti hyväksytty? Aihe tietysti herättää tunteita ja poliittista debattia, mutta nimenomaan tämä ikään kuin vastaavan työpanoksen mukaan laskeminen, niin onko se yrittäjien puolella, näyttäytynyt loogiselta, kysytään näin, vai liittyykö siihen sellaisia tulkinnanvaraisuuksia, jotka ovat hankalia? Kyllähän tämä jakaa yrittäjäpuolella näkemyksiä, että osa pitää tätä järkevänä tapana ja osa sitten haluaisi muunlaisia ratkaisuja ja erityisesti ne usein liittyy tilanteisiin, joissa on kovin pienituloinen yrittäjä, joissa sitten ehkä se työmäärä on suurempi kuin se saatu tulo siitä työstä sitten ja ymmärrettävästi niissä tilanteissa yrittäjä mieluummin maksaisi vaikka sen todellisen tulon mukaan, että jos se ulkopuolisen maksettava palkkataso on tuhansia euroja ja itse pystyy nostamaan yritystoiminnasta satoja euroja, niin se tuntuu raskaalta se eläkevakuutusmaksutaakka ja se on hyvin ymmärrettävää. Usein sitten saattaa olla kyse vain hetkellisestäkin tilanteesta, joka helpottaa sitten tulevina kuukausina tai vuosina ja näissä niin kuin itse ajattelen, että näissä pitää myös taustalla se ajattelu siitä, että samankaltaisessa tilanteessa olevien yrittäjien kohdalla, ettei tehdä kilpailuvääristymiä, että jos molemmat tekee samalla lailla sen 30 tuntia viikossa, mutta toisella ei kannata, niin miten paljon pitää tukea ja kompensoida sitten eläkejärjestelmän kautta, mutta kyllä tämä herättää yrittäjissä molempiin suuntiin näkemyksiä. Se, mikä tässä, miksi tämä ei ole aikaisemmin ehkä noussut kovin isosti keskusteluun, on ollut se, että käytännössä menneinä vuosina yrittäjät ovat aika pitkälti pystyneet kuitenkin itse ilmoittamallaan työtulotasolla niin saamaan sen eläkevakuutuksen ja ovat tosiasiallisesti pystyneet vaikuttamaan siihen vakuutustasoon ja maksujen tasoon, mutta tämä nyt on juridisesti ollut aina niin, että eläkeyhtiö päättää ja nyt on myös käytännössä sitten eläkeyhtiöt lähteneet tekemään niitä lainmukaisia ratkaisuja eli käyttämään sitä heille annettua valtaa tässä asiassa. Aivan. Hyvä, kiitos. Nyt ollaan hyvin päästy sisään siihen, että mistä puhutaan, minkälaisia muuttujia tähän liittyy. Ei mennä vielä tuohon teknisempään puoleen, palataan tähän prosessiin, eli mistä vakuutus otetaan ja milloin. Sen verran vielä ihan tämän koko aiheen kattavuudesta. Mennään tämmöisen kysymyksen kautta vielä syvemmälle aiheeseen, että mihin YEL vaikuttaa. Tässä haetaan siis sitä, että minkälaisia näkökulmia tähän niin kuin yrittäjän kannalta liittyy tähän vakuutuksen ottamiseen, mihin kaikkiin yrittäjyyden ja sitten ihan kuin elämän osa-alueisiin YEL tosiasiallisesti vaikuttaa, mistä kaikesta on kyse. Jos näin yleisluontoisella kysymyksellä päästään keskusteluun kiinni, niin ole hyvä, Harri. Joo, kiitos. Eli tosissaan se yrittäjän työeläketurva tietenkin, niin kuin mistä lähdettiin, niin sisältyy tähän YEL-vakuutukseen jo itsessään, ja silloin me puhutaan vanhuuden turvasta, minkä kaikki tietää, mutta se puhutaan myös pysyvän työkyvyttömyyden turvasta, mikä on hyvä huomata, että kun yrittäjät usein miettii sitä, että onko tätä järkeä maksaa, että jääkö, ei ehkä mielletä, että kyseessä on vakuutus, vaan ajatellaan enemmän tämmöisen niin kuin sijoitustoiminnan kautta, että mitä minä tästä hyödyn, se työkyvyttömyyseläketurva on semmoinen, mitä ei muista järjestelmistä kyllä löydy, ja siinä niin sanotusti voi jäädä voitolle. Toki en toivo kenellekään pysyvää työkyvyttömyyttä, mutta yrittäjät usein vertaa, että maksan näin paljon ja saan tämän verran etuuksia, ja missä on sitten se
miten paljon tästä hyödyn. Mutta sen lisäksi, mikä on tosi tärkeää huomata yrittäjänä, niin tämä vaikuttaa kaikkeen työuran aikaiseen sosiaaliturvaan ja sen suuruuteen. Eli perhe-etuudet, sairaspäivärahat, työttömyysturva ja sitten esimerkiksi lakisääteinen työtapaturmavakuutus, jos yrittäjänä semmoisen haluaa ottaa, mikä yrittäjälle on toki vapaaehtoinen, niin kaikkien näiden turvien etuuksien suuruuteen sitten se YEL-työtulotaso vaikuttaa. Ja ne on hyvä huomata, että se ei ole kyse pelkästään jostain vuosikymmenten takaisesta tulevasta asiasta, vaan ihan saattaa olla huomisesta kyse tai ensi kesästä kyse tai mikä se kenelläkin se elämäntilanne on siellä. Ja sitten haluan nostaa vielä tähän, joka ei ehkä suoraan ole tämän kysymyksen tausta-ajatuksena, mutta yrittäjänä on hyvä huomata myös se, että tämä YEL-vakuutusmaksu on 100% vähennyskelpoinen verotuksessa. Eli sen, mitä laitat tähän henkilökohtaiseen turvaasi, niin osittain sen verran sitten vähemmän maksat sitä yhteistä veropottia ja kerrytät sitä, että semmoinen niin kuin suhde siinä, että maksaako itselle turvaa vai siihen yhteiseen kassaan, niin yrittäjänä hyvä huomata, että tänne kun maksaa, niin se on sitä omaa henkilökohtaista turvaa. Loistavaa. Kiitos, hyvä vastaus. Eli hyvin kokonaisvaltainen vaikutus elinkeinotoimintaan ylipäänsä yrittäjän kannalta. Mennään seuraavaksi tähän eläkeuudistukseen. Oikeastaan sisällytetään tähän myös tuo näkökulma siitä, että mistä eläkevakuutus ylipäänsä otetaan, mikä tuossa edellisellä kalvolla näkyykin. Jos mietitään siis ihan aloittavan yrittäjän kannalta tai yrittäjän, joka on ensi kertaa sen tilanteen äärellä, että tämä aihe on relevantti, vakuutus pitäisi ottaa, niin miten hän lähtee siitä liikkeelle? Mä ammun tähän samaan kysymykseen vielä tämän jatkonäkökulman, eli nyt kun tämä laki on uudistunut, niin mitä se vastaavasti aiheuttaa jo yrittäjille, jotka nyt sitten ovat jo vakiinnuttaneet toimintansa, ovat jo ottaneet vakuutuksensa, niin aiheuttaako tämä heille sitten jonkinnäköistä edellytystä niin kuin toimintaan, miten heidän pitää orientoitua nyt tähän nykytilanteeseen kokonaisuudessa? Joo, jos lähdetään siitä uudelle yrittäjälle, meillä on 4 eläkevakuutusyhtiötä, Elo, Ilmarinen, Varma ja Veritas, jotka pääsääntöisesti sitten hoitaa tämän yrittäjien eläkevakuutuksen ja yrittäjänä voi lähestyä mitä tahansa näistä yhtiöistä, se vakuutusturva hinnaltaan ja sisällöltään on laissa säädetty, joten se tulee samanlaisena kaikista näistä yhtiöistä, eli siinä ei sillä tavalla ole eroa sitten. Siinä voi olla toki kytköksiä sitten muuhun vakuuttamiseen, että heillä on toki muihin vakuutusyhtiöihin kullakin omat kumppaninsa, niin niiden vakuutusturvien hintatasoon esimerkiksi vaikutusta, mutta se yrittäjän eläkevakuutusturva tulee samansisältöisenä kaikista yhtiöistä. No nyt sitten tosissaan tämä muutos tuli voimaan, joka sinällään oli vähän niin kuin vaan tekninen, eli tuo perusajatus siitä, että mille tasolle tämä YEL-työtulo pitää YEL-vakuutusta ottaessa vahvistaa, niin laissa säilyi ja sitä vaan sitten täsmennettiin sitä, että miten se käytännössä eläkeyhtiössä nyt sitten pitäisi tämä työtuloarviointi tehdä, koska laissa ei siitä aikaisemmin eikä sen perustelumateriaaleissa ollut mitään tekstejä ja sinne sitten sisällytettiin ajatus siitä, että pitää tehdä kokonaisarvio, jossa lähtökohtana voidaan pitää tätä toimialan mediaanipalkkaa, mutta sen lisäksi pitää ottaa huomioon kaikki muu yrittäjän työpanoksesta ja työpanoksen arvosta saatavilla oleva selvitys. Eduskuntavaiheen jälkeen erityisesti korostuneesti myös se yrittäjän oma selvitys siitä omasta työpanoksen arvosta. Ja miksi tämä oli tärkeä ja hyvä oli se, että kun näitä ei aikaisemmin siinä laissa lukenut, mutta eläkeyhtiöt ryhtyivät jo tuon vanhan lain voimassa ollessa noudattamaan vähän tarkemmin sitä lakia, siellä käytännössä oli mahdollista ottaa huomioon se toimialan palkkataso eikä oikein mitään muita muuttujia ja siellä tuli esimerkiksi sitten aloittavien yrittäjän tilanteessa niin kuin tosi huonoja ratkaisuja, jotka saattoi johtaa siihen, että yrittäjänä ei pystynyt sitten koko yritystoimintaa aloittamaan. Eli me ollaan nähty Suomen yrittäjässä, että oli ihan, vaikka tämä oli pieni muutos, niin tähän
taustat huomioon ottaen, miksi tämä tehtiin, niin ihan merkittävä muutos. Nyt yrittäjän, jolla oli vakuutus voimassa jo tämän muutoksen voimaan tullessa, eli tuossa vuodenvaihteessa 2022-2023, niin kannattaa ottaa ihan rauhallisesti. Tähän liittyy semmoinen siirtymäajan säännös, jossa 3 vuoden aikana on tarkoitus käydä läpi kaikki voimassa olevat, siis nyt vuodenvaihteessa voimassa olleet YEL-työtulot, ja eläkeyhtiö lähestyy yrittäjiä tämän vuoden aikana, niitä joiden YEL-työtulo alle 15 000 ja sitten ryhmiteltynä 2 seuraavana vuonna sitten loput YEL-työtulot. Ja eläkeyhtiö kyllä ottaa yhteyttä, kun se alkaa lähestyä se henkilökohtainen tarkistus, jonka jälkeen eläkeyhtiö sitten toimittaa tämmöisen työtuloehdotuksen, ja siinä kohtaa yrittäjänä kannattaa olla sitten tarkkana, siihen saa sitten yrittäjänä reagoida, ja siinä kohtaa, jos on eri mieltä siitä ehdotetusta työtulon tasosta, niin esittää sitten kaikki mahdolliset omat niin kuin näkemykset ja selvitykset siitä, että millä tasolla sen YEL-työtulo teidän omasta mielestä pitäisi olla. Ja edelleenkin jos se toiminta on pienimuotoista tai osa-aikaista, niin se YEL-työtulo voi olla jotain muuta kuin se toimialan mediaanipalkka. Ja nyt täällä huomioidaan myös tämän uuden lainsäädännön pohjalta myös sitä taloudellista tilannetta, erityisesti aloittavan yrittäjän kohdalla, että voidaan niitä taloudellisia tunnuslukujakin huomioida, kun sitä arvioidaan sitä YEL-työtulon tasoa, ja tätä kautta niiden taloudellisten tunnuslukujen kautta arvioida sitä yrittäjän työpanoksen arvoa. Ja sitten kun tämä selvitys on annettu, niin eläkeyhtiö arvioi tilannetta uudelleen, ja sen jälkeen eläkeyhtiö vasta sitten vahvistaa sen mahdollisen uuden työtulon, jos sitä edes tarvitsee sitten muuttaa. Ja tämä laki ei siis velvoita nyt yrittäjiä tekemään yhtään mitään muuta kuin odottamaan sitä eläkeyhtiön yhteydenottoa, ja sen lisäksi siihen liittyy näihin ensimmäisiin tarkastuksiin vielä maksimikorotusrajat, että nyt kun se eläkeyhtiö ottaa teihin yhteyttä, niin he saavat nostaa teidän YEL-työtuloa maksimissaan 4 000 eurolla, jonka vaikutus on noin 80-85 € per kuukausi eläkevakuutusmaksuun, mutta tosiasiallinen vaikutus parikymppiä pienempi, koska niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin tämä on verotuksessa vähennyskelpoinen kuluerä kuitenkin. Ja oma-aloitteisesti ei ehkä nyt kannata alkaa tarkastamaan sitä YEL-työtuloa, paitsi tietenkin, jos te haluatte laskea sitä, että teillä on siihen ihan oikeasti hyvät perustelut, mutta jos te muusta syystä lähdette nyt sen eläkeyhtiön ottamaan yhteyttä ja teidän aloitteesta se tarkastetaan se YEL-työtulo, niin sitten tätä 4 000 rajaa ei olekaan, vaan eläkeyhtiö voi nostaa sitten oikeaksi katsomalleen tasolle, on se sitten 4 000 tai 10 000 euroa suurempi YEL-työtulo kuin mikä teillä tällä hetkellä on. Ja tiedän myös sen, että eläkeyhtiössä vasta tätä tarkastusprosessia edelleenkin valmistellaan, joten todennäköistä on, että ensimmäisiä yhteydenottoja tulee vasta tuossa loppukeväästä, alkukesästä, ja kun on tarkoitus käydä koko kanta läpi, niin pienimmilläkin YEL-työtuloilla ne saattaa olla, että ne tulee vasta jouluna ne yhteydenotot. Eli ei tässä ole mitään niin kuin hätää vielä, vaan kannattaa ihan rauhassa jokaisen jatkaa sitä yritystoimintaa ja seurata tilannetta ja odottaa ensimmäistä viestiä eläkeyhtiöltä, että tämä prosessi on lähdössä käyntiin. Hyvä, kiitos. Tämähän oli aika tärkeä asia ymmärtää, mitä proaktiivisuus tässä asiassa merkitsee, eli totisesti kannattaa odottaa sitä eläkeyhtiön yhteydenottoa tämän perusteella. Vielä sen verran kysyn, että tästä niin kuin aikajanasta tässä vaiheessa kerroitkin jo hyvin, mutta sitten se seuraava tarkistus, eli jos on 85 € kuukaudessa tässä vaiheessa, niin mitä on odotettavissa sitten sen jatkon kannalta, että kuinka usein sitä tarkistetaan? Yes. Eli nythän sinne lakiin tulee sitten säännös, että jatkossa eläkeyhtiö tarkastaa näitä YEL-työtuloja aina 3 vuoden välein siitä edellisestä tarkastuksesta. Ja tässä alkuvaiheessa myös siihen seuraavaan tarkastukseen, eli nyt jos tänä vuonna eläkeyhtiö ottaa yhteyttä, niin he ottavat seuraavan kerran sitten vuonna 2026, ja myös tähän toiseen tarkastuskertaan liittyy tämä maksimissaan 4 000 € korotus. Eli myös sillä toisella tarkistuskerralla eläkeyhtiö saa enintään sen 4 000 € nostaa YEL-työtuloa, eli se vaikutus on se 85 € maksimissaan siihen eläkevakuutusmaksuun per kuukausi. Ja vasta sitten siitä 3 vuoden päästä, 2029 ja siitä eteenpäin, kun tehdään tarkastuksia, niin sitten ei ole enää tämmöisiä rajoituksia. Mutta me kaikki toki ymmärretään, että nyt on 2023, niin väitän, että yhdenkään yrittäjän toiminta 6 vuoden päästä ei ole
se on isompaa, pienempää, erilaista kuin mitä se on tällä hetkellä, että tässä ehti tapahtua monenlaisia tässä matkan varrella, ja se ensimmäinen 6 vuotta on tällä tavalla niin kuin, hitaampaa ainakin se nousu, jos sitä YEL-työtuloa tarvitsee tarkastaa ylöspäin. Mutta eihän, niin kuin sanottu, ne on niitä maksiminostoja myöskin, että jos se on kohdillaan se YEL-työtulo, niin niissäkään tilanteissa ei tarvitse tässä kohtaa hengittää yhtään sen kiihkeämmin. Hienoa, kiitos. Lupasin, että käydään lähinnä faktojen kautta ja informaation tarjoamisen kautta. Otetaan kuitenkin tähän loppuun vielä tämmöinen keskustelevampi näkökulma hyödyistä. Näetkö, Harri, että tähän aiheeseen liittyy jotain sellaisia asioita, joita voisi todeta ihan faktana sen suhteen, että miten vaikkapa yrittäjän asemaan tämä uudistus nyt vaikuttaa? Toisaalta onko sellaisia asioita, missä niin kuin, mitä haluat nostaa, missä on selkeästi tulkinnan varaa, että ei voi sanoa juuta eikä jaata, onko tämä hyvä vai huono asia, ihan omat pointit sillä tavalla, että mitä tässä olisi syytä niin kuin arvioida kriittisesti, kun omaa suhtautumistansa asiaan arvioi. Joo, tämä on ollut semmoinen keskustelu, tämä vakuutuksen hinta versus hyödyt, mikä on ehkä jotenkin ollut, mitähän sanaa käytetään, tämä oli järkevämpää silloin, kun tämä järjestelmä toimi niin, että lainsäädännöstä huolimatta yrittäjällä oli itsellä enemmän sitä vaikutusvaltaa siihen YEL-työtulotasoon, jolloin pystyi vähän sitten arvioimaan, että laitanko rahat tänne vai laitanko johonkin muualle. Nyt kun sitä lakia noudatetaan tiukemmin siellä eläkeyhtiössä, niin tämä on mun mielestä sillä tavalla vähän menettänyt merkityksensä, että se on lakisääteinen pakollinen vakuutusturva, jota pitää maksaa, ja sitä pitää maksaa sillä tasolla, kun eläkeyhtiö ilmoittaa, että se työpanos nyt sitten, työpanoksen arvo on, toki siitä voidaan keskustella, että onko se oikea taso, ja siinä voi esittää sitten omia näkemyksiä, ja eläkeyhtiön pitää ne ottaa huomioon, mutta tänne järjestelmään kuitenkin vähänkin laajemmassa määrin toimintaa harjoittavan yrittäjän pitää osallistua ja eläkevakuutusta maksaa, mutta jos se on kovin pieni se YEL-työtulo, niin käytännössä voi käydä niin, että yrittäjä saa ihan samansuuruisia etuuksia meidän sosiaalivakuutusjärjestelmästä, kun saisi siinä tilanteessa, kun ei maksaisi yhtään mitään, eli olisi tämmöisten niin kuin perusturvan vähimmäisetuuksien varassa. Ja siinä kohtaa toki niin kun se ei ole kovin hyödyllistä se vakuutusmaksujen maksaminen. Se alkaa olemaan lähempänä 11 000 euroa, pitäisi vähintään olla sen YEL-työtulon, että yrittäjä alkaisi saamaan ensimmäisiä tämmöisiä ansioihin sidottuja etuuksia sairausvakuutusjärjestelmästä, puhutaan sairaspäivärahoista, vanhempainpäivärahoista, ja työttömyysturvajärjestelmässä raja on vieläkin korkeammalla, eläkejärjestelmässä vielä sitäkin korkeammalla. Ja tämä on yksi syy, miksi me Suomen yrittäjissä ollaan esitetty, että se pakollisen vakuuttamisen alaraja pitäisikin nostaa semmoiselle tasolle, että yksikään yrittäjä ei päätyisi tilanteeseen, jossa maksaa vakuutusmaksuja, mutta omat etuudet jäävät sitten samalle tasolle kuin on henkilöillä, jotka eivät järjestelmän rahoittamiseen vakuutusmaksujen kautta osallistu lainkaan. Aivan. Kiitos. Se oli äärimmäisen hyvä nosto. Tässä vaiheessa, Harri, kiitän tuhannesti, että osallistut meidän Business Expo-studioon. Aihe on tässä laajuudessa käsitelty, kun tarkoitus oli. Erinomaista keskustelua, erinomaisia pointteja. Paljon kiitoksia, että olit mukana. Kiitos, oli kiva olla. Yes. Hyvä. Vielä muutama sananen Business Exposta. Ylipäänsä tämä esitys oli osa Business Expo-palveluita. Business Expo-studiot ylipäänsä ovat. Mun nimi on Riku Heino, mä vedän Espoon kaupungilla yrityspalveluita, eli elinkeinopalveluita, ja osallistun aktiivisesti Business Expo-työhön. Business Expo on 7 organisaation muodostama yrityspalveluverkosto, jossa kaikki yrityspalvelut on pyritty kokoamaan sekä fyysisesti että digitaalisesti samaan paikkaan, ja sillä tavalla, että se tuottava organisaatio ei merkitse, koska nämä tuottavat organisaatiot tekevät yhteistyötä palvelakseen samoja yritysasiakkaita. Eli yrityksen palvelut samalta luukulta riippumatta siitä, mikä se yrityksen kaipaama palvelu on, ja tehokkaasti palveluohjauksen kautta mennen. Ja tässä vielä näitä palvelukokonaisuuksia, niin kuin ne Business Expossa on kategorisoitu. Me avustetaan yrittäjiä ihan yrittäjyyden alkutaipaleelta
ihan yritysideasta asti liiketoimintasuunnitelman sparraamisesta lähtien. Autetaan rekrytoinnissa työnantajia, autetaan osaamisen kehittämisessä, silloin kun kasvetaan, autetaan kansainvälistymisessä ja kaikissa muissakin kasvuun liittyvissä näkökulmissa. Autetaan myös semmoisessa muutostilanteessa, kun yrityksestä esimerkiksi on aika jo luopua, tai silloin kun yrityksen toimintaan liittyy muita tällaisia selkeitä elinkaaren nivelkohtia. Ja kehotan kaikkia kuulijoita olemaan aktiivisesti yhteydessä Business Espooseen missä tahansa yrityksenne tarpeesta. Tämä oli Business Espoo Studio. Mun nimi on Riku Heino. Kuullaan taas seuraavien aiheiden merkeissä. Kiitos, moi moi!